Mikään ei herätä yhtä hyvin kuin kunnon löydyt heti aamusta. Jep. Saa paljon enemmän aikaiseksi, kun aloittaa näin energisesti. No mitäs sä aivat? Tänäänkö? Hei, kun koko loppuelämänsä ajaa. Mä ajattelin, eka pitää vähän taukoa. Toipuu intistä. No se on hyvä idea, entä sitten? Mitäs tarkoitat? Rupea olemaan aika lukea pääsykokeisiin. Mihin pääsykokeisiin? No mihin vaan. Ikinä haluat. Sä oot sen verran lahjakas kaveri, että sä voit valita. Oikikseen, lääkikseen tai sitten ehkä arkkitehtiosastolle, jos haluat seurata isäsi jalanjälkiä. Hei, mihin sä oot laittanut ne Tonin lapsen piirrokset? En mihinkään. Toni otti ne itse pois eilen. Ai, miksi? Se ei ollut mitenkään erityisen otettu siitä, että ne oli siinä. Itse asiassa se oli aika häkeltynyt. Mä luulen, että ne olisi auttanut sitä tuntee olonsa kotoisemmaksi. Jenni, voi olla, että meidän Kandre antaa Toni olla omissa oloissaan. Ehkä se haluaa pitää salaisuutensa omina. Se ei vaan halua mainostaa, että sillä on lapsi. Se varmaan luulee, että se vähentää sen kiinnostavuutta naisten silmissä. No toihan on ihan absurdi ajatus. Eikä oo. Mä tunnen 100 miestä, jotka yrittää salata, että niillä on historia. Ne pelkää, että naiset luulee, että ne joutuu mukaan johonkin katkeriin huoltajuusriitoihin tai semmosiin. Vaikka oikeasti me naiset just tykätään semmosesta. Ai. No, mun mielestä meidän kuitenkin pitää kunnioittaa Tonin yksityisyyttä. No joo. Äläkä unohda, että on sun vuoro käydä kaupassa. Jääkaappi on ihan tyhjä. Mulla ei ole vieläkään sitä työpaikkaa. No et siis sellainen. Onko Toni maksanut vuokraa? On. Ja sitä rahasta mä oon maksanut meidän laskuja. Jos et sä pysty hoitamaan omaa osuuttasi, niin sä et voi asua täällä. Pystyt sä? Pystyn tietenkin. Onko siellä mitään uutta? Juu. Ei koko lehti on täyteen painettu vanhoja uutisia tietysti. Mä vaan ajattelin, että jos siellä olisi jotain uutta Tyyne Puustisen kuolemasta. En mä ainakaan huomannut. Ei sitä kyllä urheilusivulla ehkä olisikaan. Huomenta. Wow, virkanainen univormussa. Tää on ihan uusi. Mä ajattelin töihin paluun kunniaksi vähän pukeutua. Tykkäättekö te? Tämä on tosi hieno. Musta se on ainakin ihan ok. Mut kuvittele, miltä se näyttää, kun se on ensin koko päivän hyppinyt siinä YKK, hikoillut kuin porsas. No en mä tässä hypi enkä hikoile. Tässä mä hoidan toimistohommat. Aerobikki mä vedän tietenkin trikoissa. Voin kyllä kuvitella, miltä sekin näyttää. Jukka, please. Mun täytyy ehtiä syödä jotain ennen kuin mä menen töihin. Kuheruskuukausi on päättynyt. Älä surra, faija. Tuskin se sun elämässä viimeinen kuheruskuukausi oli. Voi olla, että ei olekaan niin huono asia joutuu kapakapitoon, kun mä ensin luulin. Kui? Ei tossa kulmilla on vaan murhattu joku vanha elokuvatähti. Murhattu koska? En mä tiedä, toi on eilinen lehti. Siinä vaan sanottiin, että rikospoliisi tutkii asiaa. Toisaalta se voi olla ihan hyvä, jos täällä on kolkattu mummoja. Silloin me voidaan saada jengi tänne kahville. Voi helvetti sentään. Mitä nyt? Se juristi muikke ilmoittaa mulle, että se autokorjaamen tulee maksamaan 20 tonnia. Se vedättää sun. Vedättäkö ämmä käteensä? 20 tonnia siitä mitättömästä lommosta. Siihen hintaan mä ostan sille uuden auto. No me sanoo sille. Joo, tai sit mä otan tuon sun sorkkarauden ja pistän se auto semmoiseen kuntoon, että se todellakin tulee maksamaan 20 tonnia. Moido. No sulla ei ollut pitkä työpäivä. No tätä se on yksityisyrittäjän vapaus. Mä unohdin kännykän lataukseen. Sua ei kiireet paina. No ei. Onks kiva? Joo, paitsi että pikkasen alkaa kyllästyttää jo tää pelkkä maleksiminen. Jukkahan on puhunut sulle pääsykokeisiin lukemisesta. Joo, mutta en mä tiedä, onko mulla vielä ihan niin tylsää. Mut hei, lähde salille treenaamaan mun kanssa, jos ei sulla ole muuta tekemistä. Pääset ilmaiseksi. Toni, terve.
Mä luultiin jo, että sutkin on tapettu, kun sua ei näkynyt. Ei vielä. Ollut vaan pikkasen kiire. Jos sä haluat tarjota mulle kupin kahvia, niin saat. Joo, tosi mielelläni, mutta ei ehdi. Hei, mä halusin vaan pyytää anteeksi sitä piirustushommaa. Ei mulla ollut tarkoitus vakoilla sun elämää tai mitään. Se on ihan ok. Sä et vaan ollut ikinä kertonut, että sulla on lapsi. 72. Joo, kiitti. Tapaat sitä lasta usein vai onko sulla mennyt välit poikki sen äidin kanssa? Jenni, mun pitää nyt oikeasti mennä. Taksi odottaa. Vai et sä halua puhua koko asiasta? No, itse asiassa niin mieluummin en. Nähdään illalla. Moido. Moi. Kuule, tää kone ei pysty lukemaan tätä sun pankkikorttiasi. Täh? No siinä on varmaan joku sekaannus, mutta valitettavasti näitä ostoksia ei nyt voi maksaa tällä kortilla. Olisiko sulla käteistä? No, Hyvää huomenta. mulla ei ole aikaa kuunnella roskaa, mene asiaan. Mä olin tosi ilahtunut siitä, että sä muistit mua kirjeellä, mutta tässä ongelma on se, että tässä sun sevustuksessa ei ole mitään järkeä. No mikä tässä nyt? Tämähän on ihan yksinkertainen. Anteeksi. Moikka. Mä en tajunnutkaan, että mä keskeytyin näin hauskaan sessioon. Haluatko, että mä haen tuon sun poikaystävästä takaisin? Ei se ole mikään poikaystävä. Se on meidän firman lähetti, toi mulle parit paperit. Mä se ehti jo heittää lastinsa. Mitä pahaa siinä on, jos ne poliisit lukee ne päiväkirjat? Sitä mä en ymmärrä. Niin. Saku on oikeesti ihan jees tyyppi eikä tarkoita pahaa kenellekään. Se on vaan sen verran paha suustaan ja semmonen. No se on aina ollut nuori kapinallinen, rähjännyt opettajille ja kaikille. Se on huolissaan siitä poliisitutkimuksesta ehkä vaan siksi, että se ei ihan aina ole osannut pysytellä poissa hankaluuksista. Sä voit aloittaa tästä. No niin, kokeile sitä. Musta on hienoa, miten te sisarukset olette lojaaleja toisillenne. Puhalatte yhteen hiileen. Se on tärkeää. Joo, me ollaan aika läheisiä. Jos Saku vaan kertoo poliisille sen saman, minkä se kertoo meillekin, niin asiahan on sillä pläkki. Vai? No niin kai. Aika kiva tää kuva. Ei mitään toritaidetta. Onks toi joku varhainen Kalmanlaakso vai mikä toi on? Joo, 80-luvun alusta. Luit sä sen nimen siitä vai mistä sä tiesit? Ei kun kato, eihän mä osaa lukea. Äiti, miksi kaikki haukkuvat minua apinaksi? Sen takia, että sä käyttäydyt kuin apina. Vaikka tietysti toi pikkutakkinen nyt vähän haittaa tätä kuvaa. Laitoit sitten ihan mun kiusaksi vai? Ei, mä joudun pitää tätä duunissa. Oho, ai sä käyt töissä? Ei ois ikinä uskonut. No mitä sä sit sanoi, kun sä kysyit? Ei paljon mitään. Sanoi, että sillä oli kiire ja se ei mieluummin puhuisi koko hommasta mitään. Eikö se vielä rakastaa se lapsen äitiä niin paljon, että koko asia on sille kipeä? Silloin se vihaisi sitä. Kuin niin? Jos se rakastaisi sitä, niin silloin se nainen olisi jättänyt Tonin jonkun toisen miehen takia. Tai ehkä se vaan kypsy siihen, ettei jätkää ikinä näy missään. Tai hei, ehkä se lapsi on kuollut ja siksi Toni ei kestä puhua koko asiasta. Jos se äiti vaikka tappoi sen lapsen. Hän nyt innostun liikaa, että se välttämättä mitään ihmeen raamoja on taustalla. Sitä paitsi, jos Toni haluaa pitää asiansa ominaan, niin se pitää. Piste. Miten sun työhaku meni? Tosi hyvin. Mä kävin 2 haastattelussa ja ne vaikuttaa aika lupaavilta. Mitä duuneja ne on? Semmoiset duunit vaan parissa firmassa. Jaa. No toivottavasti tärppää. Mä tain mennä pukeen. Mulla on hirveä nälkä. Toivottavasti sä oot vihdoin pystynyt hoitamaan meille jotain syötävää. Mentäisikö asian väitellen? Tässä sun laskelmassa on liikaa nollia. No sit viet sen takas vakuutusyhtiö. Se ei hyödyttäisi meitä kumpaakaan. Mä menettäisin mun bonukset ja sä saisit ne sun taksikulut bumerangina takaisin. No täytyyhän mulla nyt jollakin töihin mennä. Aja autollas. Etkä se nyt niin hieno ihminen ole, että se pystyisi ajaa lommosella autolla. Ei se tulisi olemaan korjaamalla kuin korkeintaan päivän. No jos mä pistän ne taksikulut puoleen. Otat ne kokonaan pois. Niitä ei maksa minä eikä niitä maksa vakuutusyhtiökään. Ja korjauskustannukset pistetään puoleen, mitä sä oot tohon laittanut. Mua ei kiinnostaa hinta. Mua vaan kiinnostaa se, että mä saan mun auton ehjänä takas ja pian. No siinä tapauksessa sulle varmaan sopii, että mä hoidan jonkun korjaama, joka hoitaisi järkevämmät hinnat tähän. Tohon hintaan, niin sä voisit käyttää sun autos hammaslääkärin. No hoidat sen korjauslaskelma ja katsotaan sitä sitten. Mut tee se pian. Kiinni Peti. Joo, tarvitaan lokasuoja ja maalaus ja uusi puskuri. 9 malli on joo. Ei oo farmakki. Joo.
Joo. Kiva kiitti, hei. Uskomattomat hinnat jollain pellin kappaleella. Markus. Silti sen laskema hinta on yli puolet kalliimpi kuin kallein, mihin mä oon soittanut. Se pitää mua varmaan jonain ihan idioottina. Saanko nöyrimmin tiedustella, olisiko herra loukatulla itsetunnolla mitään mahdollisuuksia ottaa osaa oman kahvilansa remonttiin? Joo, mä soitan ihan vaan pari puhelua ja sit mä rupeen jeesaa sua. Joo, ei millään pahalla, mutta tämän pitäisi olla sun ensimmäinen prioriteettis. Joo. Se muija on saanut sut kyllä todella pauloihinsa. Mä haluan vaan näyttää sille, että sä aliarvioinut mut pahasti. Marko Seeka on tällä päivää. Olisin tiedustellut semmoista hinta-arviota peltikorjaustyöstä. Mitä sä oot tehnyt tänään? Aha, joo. Oliko se nastaa? Mustakin olisi hauska nähdä sua. Petri, musta on hyvä kuulla, että sä oot noin reipas. Kohta me nähdään taas, eiks niin? Hyvä. Noniin. Mut mä soitan sulle taas pian. Hei hei. Oho, mä en tajunnut, että täällä on ketään. Tuli just, me oltiin saunassa Jenni ja minä. Tulitkin aika hiljaa, mä en kuullut mitään. Meillä on itse asiassa 2 saunavuoroa, sä voit käyttää toista jos haluat. Ja parittomina päivinä on aamusaunassa miesten vuoro ja parillisina naisten. mä en oo kyllä mikään himosaunoja, mutta kiitos kuitenkin. Jenni on luvannut tehdä illallista. Jäät sä syömään vai oot sä menossa illalla taas verkostoitumaan? Oon menossa, joo. Muuten ehtiä sinne myöhemminkin. Ihan mielelläni mä jään. Kiva. Ja eteen. 2. Ja vielä tänne. Okei, laitetaan lopuksi vielä. Hyvä, oikein hyvin teitte. Muistetaan venytellä kunnolla. Ja keskiviikkona nähdään taas. Vau. Mitä? Sulla on melkoinen kunto. Ethän sä ois yhtään hengästynyt, vaikka sä just jumppasit noin sairaalakuntoon. Ei tää hyppiminen mitään. Todellista tuskaa tässä hommassa on noi paperihommat. Tiedät sä, verot ja palkat ja kaikki tää. Ja miten sä rupesit pitää tätä salia? No siis mähän on koulutukseltani fysioterapeutti. Sitten mä olin ensin urheiluliitossa, mä olin siellä kävelytiimissä ja aitureissa, mutta ei se ollut mun hommaa. Oot sä muuten venytellyt? Miehet ei venyttele. Kandeis. Muuten on väärät paikat jäykkinä. Mä en taida vaikuttaa erityisen lukeneelta tyypiltä. Ainakaan Siljan mielestä. En mä nyt tiedä. No toisaalta ei mua kyllä koulut ikinä kiinnostunutkaan. Eikä mitkään suuret laitokset. Siksi mä rupesinkin yrittäjäksi. Vaikka kaikki sanoo, että mä oon hullu, kun mä jätän kaikki hienot kisamatkat taakse ja rupean jumppaamaan kotirouvia. Mä ymmärrän sua paremmin kuin hyvin. Oma vapaus, oma vastuu, ei turhaa byrokratiaa. Aika hassua puhetta mieheltä, joka on just lähdössä yliopistoon 5 tai 18 vuodeksi. Aivan. Tää onkin kiperä homma. Kui? Mä tiedän kyllä, että faija tulee pettyä muhun tosi pahasti. Mulla ei kyllä oo intohimoa hakea yhtään mihinkään korkeakouluun. Toivottavasti sä oot hommannut riittävästi ruokaa. Toni jää kans syömään. Kiva. Katja, et vittis kipasta kaupasta jotain pullaa, nyt kun Tonikin jää. Hässä? Kun mun tukkakin on vielä märkä. Päästään nopeammin syömään, jos sä jeesaat vähän. No, mikäs siinä? Kunhan mä vaan pyöryn matkalla. Hirveä nälkä. Kiitti tosi paljon. Toni, haluaisitko olla ihan mielettömän kiva? Mitä pitäisi tehdä? Mä kuulin, että tuossa naapurissa on semmonen uusi kiinalainen, jossa on ihan mielettömän hyvää ruokaa. Ja mua rupesi himottaa päästä maistaa sitä. Siis haluaisit mennä sinne syömään vai? Ei, viittisit sä kipasta sieltä jotain meille? Saat itse valita, sulla on niin hyvä maku. Tai voin mä siis kokatakin, jos sä välttämättä haluut. Mut kun mä... All right. Mä menen. Katja! Tuut sä jeesaamaan? Pitäis työntää vanha rouva liikkeelle. Jos mä vaan jaksan. Jaksat.
Kiitos Katja, sä oot kultainen nainen. Nähdään huomenna töissä. Hei! Me asutaan kai samassa rapussa, mutta ei ole koskaan tullut juteltua. Mä olen Laura Kiviranta. Katja Vainio. Ei mulla kuumempaa, ajattelin vaan tulla esittäytymään. On se jännä, ihmiset näkee melkein päivittäin, mutta ei tiedä toistensa nimiä. Niin. Meillähän on yhteisiä tuttuja. Markus vaikka. Mistä sä sen tiedät? Ai, tunnet säkin sen? No kukapa ei tuntis. Me opiskeltiin Markuksen kanssa samaan aikaan taideteollisessa korkeakoulussa. Onko Markus ollut Taikissa? Joo. No ei ois uskonut. Pelkkä 15. Kiitos. Se oli oikein semmonen pikku tähti siellä. Se on aina ollut kaiken keskitystä. Mä opiskelin sisustuksella ja Markus huiteli joka osastolla, miten sitä huvitti. Miten niin? Ihan uteliaisuuttani vaan. Niin me ollaan nykyään samassa duunissa. Semmoisessa kalustefirmassa kuin Wolfram. Mä oon suunnitteluosastolla ja Markus on vientiosastolla myyntipäällikkönä. Heido. Mitä sä sit haluaisit tehdä? En mä tiedä. Varmaan mä menen sit Polille arkkitehtiosastolle. Tai johonkin. Vaikka et halua. Sun täytyy tehdä sitä, mitä sä haluut. Ja mä oon ihan varma, että Jukka on asiasta samaa mieltä. Älä on niin varma. Kai Jukka nyt haluaa, että sen lapset tekee sitä, mitä ne haluaa ja on onnellisia. Sakun tai Siljan suhteen ei oo, mutta mulle se on toitottanut jo monta vuotta, että mä olen meistä kaikista lahjakkain, joten mun täytyy pyrkiä korkealle. Oot sä kertonut sille, että sulla on jotain muita suunnitelmia? Kandeis. Mitä ne sun suunnitelmat muuten on? Toni lähti hakemaan kiinalaista. Se vaatimalla vaatiot en mä ruvennut estelee. Sä oot kyllä Suomen ennätysluokan lierovelvollisuuksien välttämisessä. Hei, arvaa mitä mä kuulin, kun sä olit vielä saunassa. No. Toni puhuu puhelimessa sen lapsen kanssa, eli ei se ainakaan kuollut ole. Sen nimi on Petri ja Toni kuulosti tosi herttaselta sille. Mistä sä tiedät, että se on sen lapsi? No lapsi se oli ihan selvästi ja tuskin sillä nyt 20 vuotta nuorempaa veljeikää on. Petri. Toni lupasi sille, että tapaa pian. Ahaa, sitä ne sen salaperäiset bisnesiltamat siis on. Se käy tapaamassa Petriä. No en mä tiedä, tuskin se nyt lähtisi puku päällä tapaan pientä lasta ja sit tulisi kännissä takaisin. Ai niin. Ehkä sen äiti ei anna Tonin tavata Petriä ja Toni joutuu soittaa salaa sille. Miksei? Se on varmaan huolissaan siitä, että se lapsi tykkääkin enemmän Tonista. Huitelee itse yökaudet baareissa, huonossa miesseurassa. Yllään tuskin muuta kuin rivohymy ja halpaa hajuvettä. Eikä se anna sen lapsen tavata isänsä. Mokoma kelvoton narttu. Kuka on narttu? Mäkin tein tosi pitkään sitä, mitä muut halus. Eikä sitä, mitä mä itse halusin, mutta usko mua. Ne vuodet meni hukkaan. Toi on hyvä pointti. Se on vaan helpommin sanottu kuin tehty. Miksi se helppoa pitäisi ollakaan? Tärkeetä se on. Carpe diem, eli tartu hetkeen. Se on tartu päivään. Tartu hetkeen on väärä suomennos. Sä oot jumppari. Jätä filosofia suosiolla toisille. Mukava syödä välillä kotona. Vaikka tosi ravintolaruokaa. Mut hyvää silti. Tässä me ollaan kodikkaasti niin oikea perhe. Isä ja 2 äitiä. Sua ei ole viime aikoina näkynyt. Toivottavasti se ei johdu siitä, että tuntisit itsesi ulkopuoliseksi tai jotain. Päinvastoin. Näin kodikkaaksi mä en ole tuntenut oloani, pitkään aikaa. Mulla on ollut vaan paljon töitä. Mistä sun perhe on kotoisin? Maalta. Onko sulla siskoja tai veliä? Ei kun mä oon ainoa. Tapaat sä usein sun vanhempia? En. Anteeksi, saanko mä pyytää jotain? Totta kai. Mä huomaan, että te olette hirveän kiinnostuneita mun taustasta ja historiasta. Me voidaan ehkä olla uteliaita, mutta me ollaan myös luotettavia. Sä voit kertoa meille kaiken. Kaikessa ystävyydessä. Antakaa olla. Sopiiko? No niin. No, mitä sä nyt oot mokannut? En mitään. Ai et vai? Odotas, kun faija kuulee, mitä te ootte puhunut. Hanna vähän neuvo Aleksia uravalinnassa. No hyvä. Oliko neuvosta hyötyä?
Oli, todella. Anna on viisas nainen. No mitä sä oot päättänyt? Intissä tuli säädettyä noitten koneiden kanssa ja se oli musta nastaa. Niin? Mä luulen, että mä en ole menossa mihinkään korkeakouluun. Mä ajattelin ruveta automekaanikoksi. Mitä sä ajattelet? Se on ihan okei. Sä itse päätät. Hanna, sovitaanko, että jos Saku tai Silja kysyy sulta jotain uravalinnasta, niin älä sano mitään, jos sopii.